No niin, Aku Hirviniemi, onneksi olkoon merkistä. Kiitos. Miltä nyt tuntuu? No hyvältähän se tuntuu, että onhan se on vähän olo niin kuin presidentillä, että kun on painettu postimerkkiin, mutta kylläkin tämmöisellä hassulla naamalla, mutta ei se mitään. Mikäs oli reaktio, kun kuulit, että nämä onkin tarrapostimerkkiä? No tietysti se on vähän ikävää, nyt kukaan ei pääse nuolemaan mun takapuolta. Kiitos.